Yo, Hatsi Jyri, LV Baggy, Hemmo Stäkki ja vielä vittu läski. Pieni muna jouskörpau, Kermistuun, Kotkast veli korpparista ovi, Lutkas marketin eestä. Haltareille tämä liikutapsas, ne oot räppäämisestä jo, aita ne krytävän vittu. Oli 15, muvasin pari ketsi, elämä vyön alle, iskiski vidi ritsi. Spliffis suussa, bändö piilo, paikka mutka kädes. Hemmo pakele määräis, mörry päälle, joka ikisen vaan settiin, skoodet perässä, mut Jyril mies seurat edessä. Hatsi Jyri, kovana ku kivi, Kartarin kuningas ei kammo.